On hienoa nähdä teidän palavan näin monilukuisina. Nyt pyydän huomiotanne. Näette nuo vuoret tuolla? Niitä kutsutaan kaksoissalaksi. Siellä kohtaamme vihollisemme Akakabuton. Sen puolustus tulee olemaan teräksinen. Näillä vuorilla tulee virtaamaan peli. Mutta ei meidän veremme, vaan Akakabuton! Toverei, tänään me taistelemme! Ben, olen kiitollinen kokoamastasi laumasta ja joka ikisestä sen jäsenestä. Mutta sinä et tule mukaan. Jää tänne. Mutta johtaja! Tehtäväsi on nyt täytetty. Laskeudu alas vuorelta ja mene pitämään puoli perheestäsi. Ei! Ei, johtaja! Ette voi! Ei! Ben. En minäkään ole onnellinen, että vältän taistelun. Olisi itsekästä kieltää sinuakin taistelemasta ystäviesi puolesta. Ja myös minun puolestasi. Mene ja täytä velvollisuutesi. Lupaan kasvattaa pennut vahvoiksi, vaikka palaisi. Älä vuodeta kyyneleitä, Cross. En ole menossa kuolemaan. Tulen elossa takaisin. Odotattehan minua täällä.